Moi, mä oon Onni Helen, mä oon TPS-syökkäjä. Kolmevuotiaana isken kanssa oltiin pienen kävelyretkellä tuolla Vasaramäen sisällä. Siellä oli sitten 0,5 kupit tai treenit ja sitten mä kysyin iskältä, että pääsisikö tuonne treenaamaan. Ja iskä kävi kysymässä valmentajalta ja sitten oltiin seuraava päivä treenaamassa kupit tai 0,5 kanssa vuotta vanhempien kanssa. No en mä tiedä oikein, siinä oli paljon kavereita ja se vaan tuntui alusta saakka jotenkin silleen niin kuin kivalta niin kuin pelata jalkapalloa, et en mä oikein tiedä. Kyllä se on toi Zlatan ollut ihan pienestä saakka, että se on jotenkin silleen niin kuin uskaltaa olla niin kuin oma itsesi ja omalainen persona ja osaa tehdä paljon maaleja ja on iso ja käyttää omaa kroppaa hyödyksi. Aika lailla semmoinen samanlainen pelaaja kuin mä, että niin kuin siihen on pystynyt sille samaistumaan ja näin. Joo, mä oon lätkää ja jenkkifutista harrastunut. Joo, kyllä mä luulen, että sieltä on tullut jenkkifudiksen kautta vähän sitä lujuutta ja ehkä lätkästä kansia. Kyllä mä koen, että siinä on niinku ollut apuja, että se on ollut tasapaino fudikseen. Joo, käytännössä aina ollut hyökkäjä, mutta silloin tällä joskus vähän pienempänä mä olin vielä niinku puolustaja, mutta sitten kyllä aika nopeasti siirryin sitten niinku hyökkäjäksi. Melkein koko elämä on pelannut hyökkäjä. En mä tiedä, varmaan ehkä jossain yrityksen parissa mä luulen, että mä pystyisin olemaan ehkä joku tietynlainen pomo, että pystyy olemaan niin kuin hallitsee paljon ihmisiä, on sen tapainen ihminen, niin kyllä varmaan semmoisen parissa varmaan luulisin. Mulla on piirisarjamestaruus seiväsypys yleisurheilussa. Varmaan kavereiden parissa ulkoa ja jää rennosti ottaen. No, mä oon aika energinen ja semmonen sosiaalinen persoona. Varmaan ne. No, energisyys, aggressiivisuus ja maalinteko ja semmonen johtavaisuus. No, aika lailla kaiken. Ystävät ja intohimo, niin kuin, et pystyy, niin kuin, et mikä tekee niin kuin elämässä, että on päivittäin ne rytmiä niin kuin, tälle näin. No, varmaan toi viime viikkoinen debyytti on ollut varmaan kyllä niin kuin, yksi isoimmista asioista mun uralla. Yksi unelmista on ollut pelata täällä näin niin kuin Tepsi-logo rinnassa ja nyt se on niin kuin vajaa vuoden ollut niin kuin osa arkea. Se on ollut tosi hienoa, että kyllä niin kuin ollut ihan mahtava treenata täällä näin. No tosi paljon, että se luo semmoista niinku uskoa, että pystyy niinku uraa pääsee eteenpäin ja se on aina semmoinen pikkuinen palkinto siitä kovasta duunista, että pääsee pelaamaan maajoukkojen mukaan. Et ehkä sitä mä luulen. Pariisin kevät, se on mahtava biisi ja aika moni meidän joukkueellainen tietää sen biisin ja osaa sanat ulkoa, että luulen, että ehkä se on se mun valinta. Monista maaleista, intohimosta ja kunnioituksesta tätä seuraa kohtaa. Tuuletus. Espanja. Pizza.
Two Guns. Olla ammattilainen jalkapalloilija. Terveisiä Tepsi-kannattajille. Olette olleet mahtava tuki tällä Veritaksella. Tuukahan jatkossakin katsomaan ja kannustamaan tätä logoa. Kiitos.